Moikka kaikki ja tervetuloa Soffentallin uuden haastevideon pariin. Tässä videossa me ollaan lattia-lava ja ei meidän edes tarvii varmaan selittää näitä sääntöjä, koska te olette varmaan katsoa jo Sleistalli Rambon videon. Eli meidän ei tarvii varmaan nyt selittää, mutta meillä on tuomarina Mia. Ja meillä on 2 uutta henkilöä tässä mukana tässä haasteessa. Eli Siiri ja sitten myös Erika. No mä oon ollut kyllä piilosvideossa, mutta en kauhean monessa. Joo, mutta joo. Eikö me ollakaan siellä, kun Mia vaan lähtee? Sori, mulla oli aamutalli. Mitä aamutalli? Lattialla avaa minuutin aikaa me etsiä joku paikka. Odota, eikö me oltu tiimi? Mihin me varustehuoneeseen? Täällä on pakko olla joku paikka. Rehula, myöntä päälle. Kyllä mä täältä pääsen johonkin. Mä keksin parhaimman idean. Täällä on näitä. Ei me näköjään sit olla tiimi. Ei ollakaan. Milloin mä oon sellaista sanonut? Eilen. Pystynkö mä näistä liikkua mihinkään? En mä tiedä. On nää yrityksen. Ei! Nää on huonot. Ei. Mun pitää valita joku toinen. Mihin mä menen? Hei muuten, jos mä otan tän maton tästä, niin onks mä siitä laavalla? No... Et. Ujuma. Tää on nyt sit hyvä idea. Mä täältä jo pois. Mä tiedän, että tää pienetään kohta. No jotain haastevideoa. Miksi ne ottaa mua mukaan? Mihin me Veera, mitä? Voitko sä päästää mut Kalypsan selkaan, please? No, tuu nyt sit. Yes. 2 päällä-ratsastusta. 2 päällä-ratsastusta. Ai. Ollaan me 2 päällä. Nyt päästä mut. No ei mennä. Seuraat sä mua, Jemina? Voidaanko me olla tiimi? No ei, mene. Oi. Haava. Mihin mä menen? Mä menen puuhun. Kyllähän täällä pystyy olemaan. Mihin mä menen? Menen tänne aitaan. En mä tästä mihinkään tipu. Mulla on paras idea. Menen tänne. Mä oon tän tuolin päällä vaistumassa. Mä oon tässä. Sit mä voin ottaa aina. Muuten miten mä saan vauhtia? Mun pitää hakea jotain. Puami. Tässä on sähkö. Nyt hypätään tän yli. Nopeaa. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Lattian laava. Osuuko jalat? Ei osu jalat. Ei ole täällä ainakaan enempää kuin Milla ja toi Erika. Joo, aika hyvä idea. Sitten 2 pääratsastetaan. Sinä olet siinä, Sofia. Mun uuden rehulan päällä. Sä oot siellä. Siinä oli kaikki, mutta kukaan ei tippunut. Mutta mä vaan kysyn sulta, Jemina, että miten sä ajattelit siihen puukaa sieltä päästä? Tää puu kaatuu. Jemina, onnea, hei. Mulla ei oo niinku mitään, mistä pitää kiinni. Onks tää joku kori? Tää on
tästä pääse. Tuossa on sähköaita, niin nyt siitä voi jotakin. Entä jos mä... Mä en saa osua laavaan. Onks tää laava? Jalat palaa! No tolle ei kestä kauan, että se tippuu. Erika, ei täällä oikeesti mitään laavaa oo. Erika, ei täällä oo mitään laavaa. Miksi noi sit sanoo? No, tää on tää pelin idea, että täällä ois muka laavaa. Me ei vaan saa osua maahan ja nyt sä osut. Ootko tosissas? Aha, no mä hävisin. Tää ei liiku. Mä kohta kaadun tän kaa. Mä hyppään tonne. Ei tää liiku. Miten mä tässä pysyn? Sä selvisit ja minä Erika tippuin, mutta nyt teidän pitäisi siirtyä silleen, että toi maneesin edusta kenttään on suljettu. Eli tänne ei saa mennä enää, täällä on laava. No onneksi mä en oo siellä päin. Onneksi mä en oo enää siellä. Ei, me ei voida mennä tänne. Nyt kun mä oon menossa maastoon. Et sä voi mennä maastoon, kun mä oon täällä kyydissä. No mene pois. Voi jukut. Voit sä edes viiä mene tonne. Mä oon jo menossa sinne ja teen. Oi joku. Mitä mä teen? Parvi. Sori. Vitsi toi on fiksu. Herranen aika, tässä oli vaan 20 sekkaa aikaa. Nyt nopeasti toisinpäin sieltä selässä. Joo, chillaa. Mulla on maailman paras idea. Mitä ihmettä Millaa? Mitä näin mä pystyn liikkua? Okei, mutta ei tässä ole melkein ketään siellä alueella. Ai no nyt me sit pienennetään. Eli enää ei saa mennä varustehuoneeseen ja maneesin alueelle. Eli enää ei saa mennä varustehuoneeseen ja maneesin alueelle. Voi kakkiainen! Miten mä tästä mun pitää hypätä tonne. Ja aikaa on 20 sekuntia. Minuuttia 20 sekuntia. Voi joku, no mut ihan hyvä aika. Miten tällä ajatte liikkua? Toi. Nyt yritetään hyppiä täällä